osakilpailuun virhepisteellä 7,5. Nyt on vuorossa Kaarinan kenttäratsastajista Jenna Yrjövuori ja Hani. Luuson, Kirves ja Kammonen valmistautuvat. Jenna Yrjövuorella ja Hanilla on virhepisteitä 0,5, eli he olivat ensimmäisen osakilpailun voittaja Ratsukko. Vähän varovasti aloittaa. Me ollaan täällä. Aurinkoja. Kostit okseristi, koska tulee tänne päin. Löydätte kissan. Toinen tää kissa, koska on paljon. Mä en yhtään näe mitä se tapahtuu. En tiedä. On nolla. Nolla. Mitä se sarjalla tapahtuu? Se potki taakse. Ei siitä. Se tuli sulla autolla. Ja näin saatiin luokan ensimmäinen nollasuoritus Jenna Yrjövuori.